Jääkiekon SM-liigassa nähtiin maaottelutauon jälkeen hurja määrä tappeluita. Liigan kurinpitoryhmällä riitti tänään pohdittavaa lisärangaistuksia jaettaessa, mutta moni selvisi kuin koira veräjästä. SM-liigassa on viime aikoina heilunut muukin kuin jääkiekkomaila. Viime viikolla jaettiin 16 isoa tappelurangaistusta, joka on sama määrä kuin 4 edellisenä kuukautena yhteensä. SM-liigan kurinpitolautakunta antoi illalla päätökset vain 3 tapaukseen. HPK:n Jaakko Harikkala, Tapparan Birch Henry ja Saipan Eetu Holma saivat nyrkkitappeluista 1 ottelun pelikiellot. Kurinpitolautakunta jätti kuitenkin rankaisematta Porin joukkotappelun, jossa Ässien ja Lukon pelaajat mäiskivät toisiaan loppuminuuteilla oikein urakalla. Myös SM-liigassa historiallinen, tiettävästi ensimmäinen maalivahtitappelu jäi täysin ilman rangaistuksia. Lauantaina Saipan ja Tapparan torjujat Rob Jebb ja Tommi Nikkilä ottivat soumaisesti yhteen kaukalossa. Ainoa sormennosto joukkotappelulle ja maalivahtinujakalle oli, että SM-liigan kurinpitoryhmä aikoo loppukauden aikana kiinnittää erityistä huomiota pelitilanteeseen liittymättömiin ja järjestettyihin tappeluihin.